Oppitunti 1. Energia ja keskittyminen. Joskus minusta tuntuu, että energiamme ja huomiomme voisi olla paremmin hyödynnettävissä muualla. Tiedän mitä tarkoitat. On helppo tarttua asioihin, joilla ei ole oikeasti merkitystä. Täsmälleen. Olen yrittänyt priorisoida tehtäviä, jotka vastaavat tavoitteitani. Se on fiksu lähestymistapa. Keskittyminen on avain merkityksellisten tulosten saavuttamiseen. Kyse on myös sen tunnistamisesta, milloin päästään irti häiriötekijöistä. Totta. Tietyille asioille ei sanominen voi vapauttaa aikaa sille, mikä on todella tärkeää. Olen alkanut asettaa rajoja, ja se on tehnyt suuren eron tuottavuudessani. Se on hienoa kuulla. Kyse on työskentelystä älykkäämmin, ei kovemmin. Täysin. Laatumäärän edelle, aina. Oppitunti 2. Todellisen työn löytäminen. Luin ihmisestä, joka yritti monia asioita ennen kuin tunnisti täysin todellisen työnsä. Se on mielenkiintoista. Oliko se Bethune? Hän syntyi Gravenhurstissa Ontariossa. Kyllä, se oli. Hän koki niin monia kokemuksia ennen kuin löysi kutsumuksensa. On inspiroivaa, kuinka hän omisti elämänsä muiden auttamiseen, erityisesti lääketieteen alalla. Hänen matkansa osoittaa, että on hyvä tutkia erilaisia polkuja ennen kuin löytää tarkoituksesi. Täysin. Joskus kiertotiet johtavat meidät sinne, missä meidän on tarkoitus olla. Hänen tarinansa muistuttaa minua pysymään avoimena uusille mahdollisuuksille ja kokemuksille. Minä myös. Se on hyvä oppitunti sinnikkyydestä ja itsensä löytämisestä. Pidän hänen tarinansa ehdottomasti mielessäni navigoidessani omaa matkaani. Oppitunti 3. Kadonneet matkatavarat. Minulla oli stressaava kokemus lentokentällä. Osa matkatavaroistani katosi. Voi ei. Onneksi minulla oli passi ja lompakko mukana, joten olisi voinut käydä huonomminkin. Se on helpotus. Auttoiko lentoyhtiö sinua löytämään kadonneet tavarat? He työskentelevät sen parissa, mutta heidän asiakaspalvelunsa kanssa on ollut vaivaa. Toivottavasti he ratkaisevat sen pian. On turhauttavaa, kun tällaisia asioita tapahtuu. On, mutta yritän pysyä positiivisena. Ainakin minulla on välttämätön. Se on hyvä ajattelutapa. Kerro minulle, jos voin tehdä jotain auttaakseni. Kiitos, arvostan sitä. Se on muistutus pitää tärkeät tavarat aina lähellä. Ehdottomasti. Turvallisia matkoja ensi kerralla. Oppitunti 4. Ystävien kutsuminen. Pitäisikö meidän kutsua lisää ihmisiä mukaan tapahtumaan tänä viikonloppuna? Toki voimme kysyä ystäviltämme, ovatko he vapaita ja kiinnostuneita mukaan. Se on hieno idea. Mitä enemmän, sen hauskempaa, eikö niin? Täysin. On hauskaa saada isompi ryhmä ja jakaa kokemuksia yhdessä. Lähetän muutaman viestin ja katson, ketä on saatavilla. Pitäisikö meidän mielestäsi suunnitella jotain toimintaa? Ehdottomasti. Ehkä voimme järjestää keikkailun tai pelejä pitääksemme kaikki viihdykkeenä. Potku kuulostaa täydelliseltä. Jokainen voi tuoda jotain, ja se on vähemmän työtä meille. Täsmälleen. Se on myös loistava tapa kokeilla erilaisia ruokia ja yhdistää ruokaan. Olen jo innoissani. Tehdään tästä ikimuistoinen kokoontuminen.
Oppitunti 5. Aamurutiinit. Tykkään aloittaa aamuni liikunnalla. Entä sinä? Käyn yleensä lenkillä puistossa. Se on loistava tapa herätä ja tyhjentää mieleni. Se kuulostaa virkistävältä. Teen mieluummin joogaa kotona venyttelyä ja rentoutumista varten. Jooga on hämmästyttävä joustavuuden ja mindfulnessin kannalta. Noudatatko tiettyjä rutiineja? Käytän sovellusta, joka ohjaa minua erilaisten asentojen ja hengitysharjoitusten läpi. Se on kätevää. Olen ajatellut kokeilla joogaa sekoittaakseni asioita. Sinun pitäisi. Se on mukavaa vaihtelua lenkkeilyyn ja tarjoaa monia etuja. Kokeilen sitä. Ehkä voimme vaihtaa vinkkejä suosikkiharjoitteistamme. Kuulostaa suunnitelmalta. Aina on hyvä pysyä aktiivisena ja kokeilla uusia asioita. Oppitunti 6. Ostosapu. Anteeksi, mistä löydän asiakaspalvelupisteen? Se on aivan kaupan edessä. Et voi missata sitä Yseon sisäänkäynnin vieressä. Kiitos paljon. Minun täytyy kysyä ostamani tuotteen hyvitystä. Ei hätää. Siellä oleva henkilökunta on todella avulias, joten he selvittävät asian puolestasi. Se on hyvä kuulla. Pelkäsin, että se saattaa olla monimutkainen prosessi. Älä huoli, he opastavat sinua sen läpi. Varmista vain, että sinulla on kuitti. Minulla on se täällä. Kiitos vielä kerran, kun osoitit minut oikeaan suuntaan. Olet tervetullut. Nauti ostoksistasi ja onnea hyvityksen kanssa. Arvostan sitä. Hyvää päivää. Oppitunti 7. Edullinen asuminen. Tätä kaupunkia pidetään edullisena paikkana asua korkealla elämänlaadulla. Kyllä, ja kaupungissa on tehokkaat liikenneyhteydet, mikä tekee liikkumisesta niin helppoa. Se on valtava plussa. Rakastan, kuinka kaikki on saavutettavissa ilman autoa. Minä myös. Julkinen liikennejärjestelmä on luotettava ja säästää paljon aikaa ja rahaa. Se on hieno myös ympäristön kannalta. Vähemmän autoja tarkoittaa vähemmän saasteita. Täsmälleen. Lisäksi elinkustannusten ansiosta ihmiset voivat nauttia enemmän ilman stressiä. Olen huomannut, kuinka elinvoimainen yhteisö on, ja siellä on niin monia tapahtumia ja aktiviteetteja. Se on upea paikka asua, työskennellä ja kasvattaa perhettä. Olen todella iloinen, että muutin tänne. Se tuntuu täydelliseltä tasapainolta. Oppitunti 8. Kuljetusvaihtoehdot. Mitkä ovat parhaat kuljetusvaihtoehdot tällä alueella? Useimmat reitit kulkevat yleensä julkisilla kulkuvälineillä, kuten busseilla tai junilla. Se kuulostaa kätevältä. Ovatko ne luotettavia ja usein? Kyllä, ne toimivat säännöllisen aikataulun mukaan, ja voit tarkistaa ajoitukset verkosta tai sovelluksista. Siitä on apua. Olen myös huomannut paljon pyöräteitä ympäri kaupunkia. Ehdottomasti. Pyöräily on suosittu vaihtoehto täällä, ja se on myös ympäristöystävällinen. Voisin kokeilla sitä. Se näyttää olevan hieno tapa tutustua kaupunkiin. Se on. Muista vain noudattaa liikennesääntöjä ja käyttää kypärää. Kiitos vinkkeistä.
Harkitsen pyörän hankintaa pian. Oppitunti 9, kiinniotto. Aion tehdä spagetti bolognesea tänä iltana. Hei, ei ole nähty pitkään aikaan. Miten sinulla on mennyt? Olen ollut hyvä, kiitos. Spagetti bolognese kuulostaa herkulliselta, se on yksi suosikeistani. Siitä on aikaa, kun keitin sen, mutta olen innoissani kokeilla sitä. Olen varma, että siitä tulee hieno. Mikä on salainen ainesosi? Lisään kastikkeeseen tilkka punaviinia maun syvyyden lisäämiseksi. Se on ammattilaisvinkki. Täytyy kokeilla sitä seuraavan kerran, kun onnistun. Sinun pitäisi. Se todella kohottaa ruokaa. Miten asiat ovat sujuneet? Aika kiireinen, mutta hyvä. Olen myös tutkinut uusia reseptejä. Se on mahtavaa. Meidän pitäisi vaihtaa ruoanlaittovinkkejä useammin. Oppitunti 10, Jack Robinson. Tiesitkö, että 15. huhtikuuta 1947 Jackie Robinson teki historiaa? Kyllä, hän rikkoi värjesteen Major League Baseballissa, mikä oli valtava virstanpylväs. Täsmälleen. Hän tasoitti tietä niin monille urheilijoille ja muutti pelin pysyvästi. Hänen rohkeutensa ja päättäväisyytensä ovat todella inspiroivia. Hän kohtasi niin paljon vastoinkäymisiä. On hämmästyttävää, kuinka hän pysyy keskittyneenä ja menestyy haasteista huolimatta. Hänen perintönsä ulottuu urheilua pidemmälle, hänestä tuli tasa-arvon ja edistyksen symboli. Mielestäni on tärkeää muistaa hänen kaltaiset luvut ja niiden vaikutus. Täysin. Hänen tarinansa muistuttaa meitä sinnikkyyden ja rehellisyyden voimasta. Toivotaan, että hänen perintönsä inspiroi myös tulevia sukupolvia. Oppitunti 11, reilu kilpailu. Suoritusta parantavien lääkkeiden havaitseminen urheilijoilta on vaikeaa, mutta tärkeää. Useimmat urheilijat haluavat kilpailla ilman epäreiluja etuja, joten on ratkaisevan tärkeää säilyttää rehellisyys. Täsmälleen. Reilu kilpailu on urheilullisuuden ja kunnioituksen perusta. Kyse on myös urheilijoiden terveyden suojelemisesta ja tasapuolisten toimintaedellytysten varmistamisesta. Uskon, että tiukemmat testaukset ja koulutus voivat auttaa vähentämään tällaisten lääkkeiden käyttöä. Sovittu. Urheilijoita tulisi kannustaa keskittymään harjoitteluun ja luontaiseen lahjakkuuteen. Se on monimutkainen asia, mutta tavoitteena tulee aina olla puhdas ja reilu urheilu. Täysin. Toivotaan, että urheilun tulevaisuus asettaa jatkossakin etusijalle rehellisyyden ja oikeudenmukaisuuden. Tässä on maailma, jossa urheilijat voivat loistaa kovan työnsä ja omistautumisensa perusteella. Oppitunti 12, tulevaisuuden suojeleminen. Monet ihmiset pyrkivät tekemään maailmasta paremman lapsilleen ja tuleville sukupolvilleen. Se on jalo tavoite. Jokainen ansaitsee tulla suojatuksi, varsinkin haavoittuvina hetkinä. Mielestäni kyse on turvallisen ja tukevan ympäristön luomisesta kaikille. Täysin. Pienillä teoilla, kuten ystävällisyydellä ja tietoisuudella, voi olla suuri merkitys. On myös tärkeää puolustaa politiikkaa, joka suojelee ihmisten oikeuksia ja hyvinvointia. Totta. Muutos alkaa yksilöistä, mutta se kasvaa yhteisen ponnistelun kautta. Toivotaan, että enemmän ihmisiä liittyy liikkeeseen paremman maailman rakentamiseksi. Uskon, että he tekevät. Jokainen askel eteenpäin on tärkeä,
oli se kuinka pieni tahansa. Yhdessä voimme luoda tulevaisuuden, jossa jokainen tuntee olonsa turvalliseksi ja arvostetuksi. Oppitunti 13. Tutkimus ja keskustelu. Paperin ideana on saada opiskelijat tutkimaan tosiasioita ja keskustelemaan asioista. Se on hieno lähestymistapa. Se rohkaisee kriittistä ajattelua ja aktiivista oppimista. Täsmälleen. Opiskelija oppii analysoimaan tietoa ja muodostamaan omia mielipiteitään. Se myös auttaa heitä kehittämään kommunikointitaitoja ja luottamusta ideoiden ilmaisemiseen. Mielestäni on tärkeää altistaa opiskelijat erilaisille näkökulmille ja haasteille. Täysin. Se valmistaa heitä tosielämän tilanteisiin, joissa heidän on ajateltava jaloillaan. Keskustelut opettavat myös kunnioittamaan muiden näkemyksiä, vaikka ne olisivat erilaisia. Se on arvokas opetus. Se edistää empatiaa ja ennakkoluulottomuutta. Toivotaan, että useammat opettajat ottavat tämän menetelmän käyttöön oppilaiden voimaannuttamiseksi. Oppitunti 14. Syksyn kauneus. Tuntuu kuin taiteilija olisi tullut mukaan ja maalannut kaikki puut eloisilla väreillä. Syksy on todella maaginen. Punaiset, oranssit ja keltaiset saavat kaiken näyttämään niin elävältä. Rakastan sitä, että ilma alkaa kylmenemään hieman, mutta ulkona on silti mukava olla. Minä myös. Se on täydellinen sää pitkille kävelyretkille ja maisemien nauttimiseen. Onko sinulla suosikkipaikka nauttia syksyn väreistä? Lähistöllä on puisto, jonka polku on aivan upea tähän aikaan vuodesta. Se kuulostaa upealta. Ehkä voimme mennä sinne yhdessä tänä viikonloppuna. Rakastaisin sitä. Voimme tuoda kuumia juomia ja tehdä siitä päivän. Täydellinen. Tällaiset hetket tekevät syksystä suosikkivuoden aikani. Oppitunti 15. Hemmottelevia herkkuja. Minulla oli juuri herkullisin pala suklaakakkua. Se oli niin rikasta ja tyydyttävää. Oi, olen samaa mieltä. On kiva saada välillä jotain herkullista. Täsmälleen. Elämä on liian lyhyt, jotta ei voisi nauttia pienistä nautinnoista. Onko sinulla suosikki jälkiruoka, jota et voi vastustaa? Juustokakku on heikkouteni. Entä sinä? Ihailen kaikkea karamellin kanssa. Se on vain niin lohdullista. Karamelli on hämmästyttävää. Ehkä meidän pitäisi pitää jälkiruokailta pian. Se kuulostaa fantastiselta idealta. Voimme yrittää yhdessä tehdä jotain uutta. Olen mukana. On hauskaa kokeilla ja hemmotella itseämme. Oppitunti 16. Bellin laboratorio. Tiesitkö, että Bell työskenteli keksintönsä parissa laboratoriossaan Washingtonissa? Kyllä, mutta kuulin, että hän ei pitänyt kuumasta, kosteasta kesäsäästä siellä. Se on totta. Hän itse asiassa vietti kesiään Nova Scotiassa paeta kuumuutta. On mielenkiintoista, miten ympäristö voi vaikuttaa luovuuteen ja tuottavuuteen. Täysin. Mukava asetus voi vaikuttaa suuresti tarkennukseen ja inspiraatioon. Ihmettelen, vaikuttiko hänen aikansa Nova Scotiassa mihinkään hänen keksintöihinsä. Se on mahdollista. Rauhallisessa paikassa oleminen on saattanut herättää uusia ideoita. Luonnolla on tapa puhdistaa mieltä ja avata uusia näkökulmia. Ehdottomasti.
Ehkä meidän kaikkien pitäisi ottaa sivu hänen kirjastaan ja löytää ihanteellinen työtilamme. Oppitunti 17. Siltojen rakentaminen. Olen huomannut, että ihmiset ovat viime aikoina muuttuneet ystävällisemmiksi ja avarakatseisemmiksi. Kyllä, katolisten ja protestanttisten viranomaisten välillä on käyty keskusteluja konfliktien ratkaisemiseksi. Se on positiivinen askel. Vuoropuhelu on niin tärkeää ymmärryksen ja yhtenäisyyden kannalta. On rohkaisevaa nähdä ponnisteluja aukkojen kuromiseksi ja yhteisen sävelen löytämiseksi. Mielestäni se on muistutus siitä, että olemme kaikki enemmän samanlaisia kuin erilaisia. Täysin. Keskittyminen yhteisiin arvoihin voi auttaa voittamaan jakautumisen. Kyse on myös kuuntelemisesta ja halukkuudesta nähdä asiat toisesta näkökulmasta. Totta. Muutos alkaa pienillä askelilla, mutta ne voivat johtaa suuriin muutoksiin. Toivotaan, että nämä ponnistelut kasvavat edelleen ja tuovat ihmiset lähemmäksi toisiaan. Oppitunti 18. Ainutlaatuiset yksilöt. Kukaan maailmassa ei ole täysin samanlainen kuin minä. Heillä saattaa olla sama väri tai korkeus, mutta siinä se. Se on niin totta. Jokainen ihminen on ainutlaatuinen, omalla kokemuksellaan ja persoonallisuudellaan. On kiehtovaa, kuinka jokaisella on jotain erityistä tarjottavaa. Täysin. Se tekee elämästä niin mielenkiintoista ja monipuolista. Mielestäni on tärkeää juhlia erojamme sen sijaan, että vertaamme itseämme. Ehdottomasti. Yksilöllisyyden omaksuminen on avain itseluottamukseen ja onnellisuuteen. Se on myös muistutus olla ystävällinen, koska jokaisella on omat kamppailunsa. Se on hieno näkökulma. Emme koskaan tiedä, mitä joku muu käy läpi. Yritetään arvostaa itsemme ja muiden ainutlaatuisuutta. Oppitunti 19. Poliisin väliintulo. Hän antoi miehen talon osoitteen poliisille, ja he toimisivat nopeasti. Se on hyvä kuulla. On tärkeää ilmoittaa epäilyttävästä toiminnasta kaikkien turvallisuuden varmistamiseksi. Poliisi koputti oveen ja hoiti tilanteen ammattimaisesti. On rauhoittavaa tietää, että lainvalvontaviranomaiset suojelevat meitä. Mielestäni se on muistutus pysyä valppaana ja huolehtia toisistamme. Täysin. Yhteisön turvallisuus on jokaisen vastuulla. Se tarkoittaa myös järjestelmään luottamista ja yhteistyötä ongelmien ratkaisemiseksi. Totta. Kansalaisten ja viranomaisten yhteistyöllä on suuri merkitys. Toivotaan, että tämä tapaus toimii opetuksena muille ryhtyä toimiin tarvittaessa. Oppitunti 20. Pysy mukautuvana. Nykypäivän nopeasti muuttuvassa maailmassa meidän on pysyttävä sopeutumiskykyisinä selviytyäksemme. Täysin. On tärkeää pysyä ajan tasalla ja olla avoin uusille ajattelutapoille. Uskon, että joustavuus auttaa meitä navigoimaan haasteissa ja tarttumaan mahdollisuuksiin. Ehdottomasti. Muutosta vastustajat jäävät usein jälkeen. Kyse on myös uusien taitojen oppimisesta ja uteliaisuudesta. Sovittu. Elinikäinen oppiminen on avain pysymiseen merkityksellisenä ja kestävänä. Olen yrittänyt omaksua muutoksen mieluummin kuin pelätä sitä. Se on hieno ajattelutapa. Muutos voi olla pelottavaa, mutta se on myös täynnä potentiaalia. Tehdään sopeutumiskyvystä supervoimamme tässä jatkuvasti kehittyvässä maailmassa. Oppitunti 20. Riskien hallinta.
Tehokas johtaminen edellyttää mahdollisten riskien tunnistamista ja varasuunnitelmien laatimista. Täysin. Valmistautuminen voi säästää paljon aikaa ja stressiä pitkällä aikavälillä. Kyse on myös suunnitelmien säännöllisestä tarkistamisesta ja päivittämisestä tilanteiden muuttuessa. Totta. Joustavuus on avainasemassa epävarmuustekijöiden käsittelyssä. Mielestäni viestinnällä on suuri rooli riskien tehokkaassa hallinnassa. Ehdottomasti. Kaikkien pitäminen ajan tasalla varmistaa koordinoidun vastauksen. Se on paljon työtä, mutta se on sen arvoista välttääksesi suuret häiriöt. Sovittu. Ennakoiva suunnittelu on aina parempi kuin reaktiivinen sekoitus. Otetaan riskienhallinta etusijalle projekteissamme eteenpäin. Oppitunti 22, David Livingstone. Vuonna 1836 nuori skottilainen nimeltä David Livingstone aloitti lääketieteen opinnot Glasgow'ssa. Se on kiehtovaa. Hänestä tuli yksi historian tunnetuimmista tutkimusmatkailijoista. Kyllä, hänen työnsä Afrikassa ja hänen omistautumisensa orjakaupan lopettamiselle olivat merkittäviä. On inspiroivaa, kuinka hän yhdisti lääketieteelliset taitonsa intohimoonsa tutkimusta kohtaan. Luulen, että hänen tarinansa on muistutus siitä, kuinka ihmisellä voi olla vaikutusta maailmaan. Täysin. Hänen rohkeutensa ja päättäväisyytensä muuttivat lukemattomia elämää. Se on myös oppitunti kutsumuksesi seuraamisessa, vaikka polku on vaikea. Totta. Hänen perintönsä innostaa edelleen ihmisiä vaikuttamaan. Toivotaan, että hänen tarinansa rohkaisee muita toteuttamaan unelmiaan tarkoituksella. Oppitunti 23. Pysy motivoituneena. Pysyä motivoituneena pysyäksesi tavoitteidesi mukana voi joskus olla haastavaa. Tiedän, mitä tarkoitat. Muistutan itseäni niistä eduista, joilla pysyn raiteilla. Se on loistava strategia. Lopputulokseen keskittyminen auttaa selviytymään vaikeista hetkistä. On myös hyödyllistä jakaa suuret tavoitteet pienempiin, hallittavissa oleviin vaiheisiin. Totta. Pienten voittojen juhliminen matkan varrella pitää vauhdissa yllä. Olen huomannut, että myös tukijärjestelmällä on suuri ero. Täysin. On tärkeää, että ympärilläsi on positiivisia, samanhenkisiä ihmisiä. Kannustetaan toisiamme ja pysytään keskittyneinä tavoitteisiimme. Sovittu. Päättäväisyydellä ja tuella voimme saavuttaa mitä tahansa. Oppitunti 24. Monipuolisuuden ostaminen. Etsin monipuolista mekkoa, jota voin käyttää niin arkeen kuin juhlaankin. Se on hieno idea. Pieni musta mekko on aina klassinen valinta monipuolisuuden vuoksi. Mietin samaa. Onko sinulla ehdotuksia mukavista kengistä sen kanssa? Ehdottomasti. Pari neutraalin väriset tasaiset tai matalat korkokengät sopivat hyvin molempiin tilanteisiin. Se kuulostaa täydelliseltä. Haluan jotain tyylikästä, mutta käytännöllistä, koko päivän käyttöön. Voit myös harkita mekkoa, jossa on säädettävät olkaimet tai kerrokset erilaisiin ilmeisiin. Se on fiksu ajatus. Se on kuin saisi useita asuja yhdessä. Täsmälleen. Asusteet voivat myös auttaa muuttamaan tunnelmaa, kuten huivi tai näyttävä koru. Pidän sen mielessäni. Kiitos vinkkeistä, se tekee ostosten tekemisestä paljon helpompaa.
Oppitunti 25. Riskien ottaminen. Elämä on täynnä yllätyksiä, eikö? Se sai minut varmasti ymmärtämään, että joskus meidän on otettava riskejä kasvaaksemme. Täysin. Omalta mukavuusalueeltasi astuminen voi johtaa uskomattomiin mahdollisuuksiin. Olen epäröinyt kokeilla uusia asioita, mutta olen alkanut nähdä riskinoton arvon. On luonnollista tuntea näin, mutta kasvu tapahtuu harvoin ilman pientä riskiä. Onko sinulla neuvoja epäonnistumisen pelon voittamiseksi? Keskity mahdollisiin palkkioihin, ei mitä jos tapahtumiin. Jokainen epäonnistuminen on opetus. Se on hieno näkökulma. Yritän ottaa haasteet vastaan sen sijaan, että välttelen niitä. Yllätyt kuinka paljon voit saavuttaa, kun otat ensimmäisen askeleen. Kiitos kannustuksesta. Olen valmis ottamaan harkittumpia riskejä. Oppitunti 26. Vaatteiden kierrättäminen. Olen ajatellut kierrättää joitakin vanhoja vaatteitani sen sijaan, että heitän ne pois. Se on hieno idea. Pidän ajatuksesta antaa vanhoille vaatteille uusi elämä. Se on myös hauska tapa olla luova ja samalla vähentää jätettä. Oletko jo kokeillut projekteja vai oletko vasta aloittamassa? Olen muuttanut muutaman vanhan teepaidan kantokasseiksi, ja se oli helpompaa kuin luulin. Se on mahtavaa. Voit myös yrittää lisätä laastareita tai värjätä kankaita tuoreen ilmeen saamiseksi. Rakastan niitä ideoita. On hämmästyttävää, kuinka pienellä vaivalla voi muuttaa jotain vanhaa. Se on myös loistava tapa ilmaista henkilökohtaista tyyliäsi ainutlaatuisella tavalla. Olen innoissani voidessani kokeilla lisää projekteja. Tuntuu hyvältä olla kestävä ja luova. Oppitunti 27. Kestävä muoti. Kiinnostaako sinua uusi harrastus tai urapolku? Olen intohimoinen kestävästä muotista ja haluaisin tutkia sitä lisää. Se on niin tärkeä ala. Mikä sinua erityisesti houkuttelee kestävään muotiin? Rakastan ajatusta luoda tyylikkäitä vaatteita ympäristöä vahingoittamatta. On innostavaa nähdä, kuinka muoti voi olla sekä kaunista että eettistä. Täsmälleen. Olen tutkinut ympäristöystävällisiä materiaaleja ja zerovastemalleja. Se kuulostaa kiehtovalta. Oletko harkinnut oman brändin perustamista? Se on unelmani. Haluaisin yhdistää luovuuden kestävyyteen. Luulen, että olisit hämmästyttävä siinä. Kerro minulle, jos tarvitset tukea. Oppitunti 28. Perheasetukset. Veljeni pitää komedioista, koska hän rakastaa nauramista, mutta äitini pitää mieluummin draamaesityksistä. On mielenkiintoista, kuinka jokaisella perheessä voi olla niin erilaisia makuja. Tiedän. Se tekee perheillan elokuvan valinnasta hieman haastavaa. Ehkä voit valita genrejä vuorotellen pitääksesi kaikki tyytyväisinä. Se on hyvä idea. On hauskaa tutustua erilaisiin esityksiin yhdessä. Saatat jopa löytää jotain uutta, josta pidät kaikki. Totta. Se on loistava tapa yhdistää ja jakaa erilaisia näkökulmia. Perheen aika on kuitenkin kompromisseja ja muistojen luomista. Ehdotan kiertoideaa seuraavan kerran, kun suunnittelemme elokuvailtaa. Oppitunti 29. Terveelliset ruokailutottumukset.
Olen viime aikoina yrittänyt kontrolloida annoskokoja ja välttää ylensyöntiä. Se on suuri askel kohti terveellisempiä tapoja. On tärkeää kuunnella kehoaan. Se on vaikeampaa kuin luulin, varsinkin kun ruoka on todella hyvää. Ymmärrän sen. Yksi temppu on syödä hitaasti ja nauttia jokaisesta puremasta. Tuossa on järkeä. Se antaa aivoille aikaa ymmärtää, että olet täynnä. Täsmälleen. Veden juominen ennen ateriaa voi myös auttaa hillitsemään ylensyöntiä. Yritän sitä. Onko sinulla muita vinkkejä tiellä pysymiseen? Myös aterioiden suunnittelu etukäteen ja häiriötekijöiden välttäminen syömisen aikana voivat auttaa. Ne ovat mahtavia ehdotuksia. Olen päättänyt tehdä terveellisempiä valintoja. Oppitunti 30. Pihatyöt. Olen viime aikoina viettänyt paljon aikaa pihallani töissä. Se kuulostaa rentouttavalta. Asutko talossa, jossa on iso piha? Se on itse asiassa pieni piha, mutta se riittää pienelle puutarhalle ja kukille. Se on täydellinen. Puutarhanhoito voi olla niin palkitsevaa ja terapeuttista. Olen samaa mieltä. On ilahduttavaa nähdä kasvien kasvavan ja kukoistavan. Oletko kokeillut kasvattaa vihanneksia tai yrttejä? Aloitin tomaateilla ja basilikalla. On mahtavaa käyttää niitä ruoanlaitossa. Se on mahtavaa. Tuoreet raaka-aineet tekevät ruoasta aina paremman makuisen. Siitä on tullut hauska harrastus, ja on hienoa viettää aikaa ulkona. Oppitunti 31. Matkatarinoita. Oletko koskaan matkustanut ulkomaille? Kyllä, olen käynyt muutamassa eri maassa. Se kuulostaa jännittävältä. Kumpi oli suosikkisi? Rakastin Italiaa. Ruoka ja kulttuuri ovat uskomattomia. Oletko kokeillut tehdä italialaisia ruokia itse? Minä tein. Kokeilin pastaa tyhjästä. Se oli haastavaa, mutta hauskaa. Voin kuvitella. Mitä muita paikkoja haluat vierailla? Japani on listallani korkealla. Kirsikankukat näyttävät upeilta. Täysin. Siellä kulttuuri on niin rikasta ja ainutlaatuista. Oppitunti 32. Tekninen keskustelu. En voisi olla enempää samaa mieltä. On tehokkaiden ja nopeiden laitteiden aika. Täysin. Tekniikka kehittyy niin nopeasti. Rakastan sitä, kuinka se helpottaa elämäämme. Kyllä, mutta joskus se tuntuu myös ylivoimaiselta. On totta, että uusimman perässä pysyminen voi olla haastavaa. Keskityn siihen, mitä todella tarvitsen parannettavaksi. Se on fiksu lähestymistapa. Onko sinulla suosikkeja? Pidän todella älykodin laitteista, ne yksinkertaistavat päivittäisiä tehtäviä. Harkitsen hankkimista itselleni.